aikamoinen yllätys, vai mitä? Mitä sä voit olla siinä? Ismo! Isä. Mä en tajua, miten sä voit kutsua mua Mariannaksi. Mä en tajua, mitä mä sekoilen. Tuu takas. Hei, meni sattuneesta syystä vähän fiilikset. Heität sut pihalle. Älä luule pääseväs niin helpolla. Harmi, että sulla on tänään työpäivä. Oltais voitu tehdä jotain kivaa yhdessä. Niinpä. Mutta toisaalta nyt kun mä painan duuniin, niin mulla on varaa hemmotella sua. Ei sun nyt ihan kaikkia rahoja tarvii mulle laittaa. Et puolet riittää vai? En mä tarvii mitään kalliita lahjoja. Sä riität mulle. Ja voithan sä aina antaa mulle jonkun vanhan jääkiekkos. Raapusta taas siihen tai se. Luulit sä digasit siitä? Okei, se on ehkä mikä maailman paras idea ollut, mutta jotenkin. Eikö sehän oli just sun paras idea ikinä. Mulla on vieläkin se kiekko tallessa. Ai on vai? Tiedätkö mitä? Sun pitää joku päivä tulla tsiigaan mua Amandaa. Mä dominoin siellä ihan samalla kuin Kokossakin. Ja sä et usko mua. Siis mä sain eilenkin irrytystä kehuja, kun mä raahasin sieltä semmosen D-kuulos. En mä sitä epäilekään. Mutta toi sun dominointi kuulostaa vähän hauskalta. No kuule siinä mitään hauskaa, kun saa kantaa semmoista 100 kilon mätisäkkiä ulos sieltä. Oisko tää sit hauskaa? No ois. Sä oot ihan liekeissä. Sulla toi vaatteiden pukeminen kestää aina vähän kauemmin kuin riisuminen. No ehditpä ihan rauhassa miettiä mulle sopivaa rangaistusta. Joo, imuri on tuolla. No että tosissas. No en niin. Ei tää asia siivoamalla selviä. Hei, kyllä mä tiedän, minkä takia sä sanoit mua Mariannaksi. Tiedät vai? No sä vihaat sitä niin paljon, että se asia pyörii sulla koko ajan mielessä. Okei. Sä näit sen ja sit se vihan tunne taas jotenkin kiehahti yli. Ja sit sä sekoilit meidän nimet, mikä ei ollut kovin mieltä ylentävää mulle. Sä oot muuten oikeassa. Miten mä en tajunnut tota itse? Mutta tätä asiaa ei ole vielä loppuun käsitelty. Marianna on mun ystävä ja kämppis. Että sä tuut näkemään myös sitä, jos sä haluat jatkaa mun tapailemista. No mitä muutakaan mä haluaisin? Kun siis nähdä sua. No sit sä hyväksyt sen, että Marianna kuuluu tähän samaan pakettiin. Halusit tai et. Isä, herää. Hakisitko märän pyyhkeen tuolta kylppäristä? Mä soitan ambulanssin. Ismo. Hei, oot ihan rauhassa siinä vähän aikaa. Mitä tapahtui? Sä pyörryit. Taisin saada aika tälle. Kävin taivaan portilla asti, kun Miakin oli siellä. Älä nyt höpsi. Miahan on täällä. Niin se onkin. Ja ihka elävänä. Tietysti muru. Mia! Isäs tokeni jo. Sille taisi tulla kiire. Ole hyvä. Sä jäät vielä kiinni. Mistä mukaan?
Näytät olevan aika kiinnostunut tuosta kahvikoneesta. Vai ehkä sittenkin tosta jätkästä, joka sitä rassailee. Aika tollari. En mä huomannutkaan. Eipä sekään tuntunut huomaamaan sun tuijottelua. Tuntuu riittävän puuhaa ton koneenkaan. Paljon mä oon velkaa. Mitä? No tarjoa. No miten niin? Mä oon se meistä, joka käy töissä. Ai töissä. Just niin kuin nytkin. Kiirettä pitää. Sulla vaikuttaisi olevan hyvä päivä. Ehkä vähän liiankin hyvä, joten anna tulla. Järkkäsi Antonille pikkunäytöksen. Tietääks Janne? Sillä ei ollut mitään sitä vastaan. Suuteli Janne oikein kunnolla. Anton katsoi sivusta ja häipyi. Eipä muuten ollut ensi-ilta. Näytti silti toimiva. Sä et ilmeisesti pysty unohtaa sitä. Paraskin puhuja. Miksi sen muka pystyisi unohtaa? Lari on nyt Kallen kanssa. Ja mä Jannen. Toivottavasti se meni nyt Anttonillekin jakeluun. Ei se mitenkään voinut olla Mia. Kyllä mä tyttäreni tunnen. No, kovasti se ainakin näytti Miialta. Ei ihme, että mua alkoi vähän heikottaa. Luuletko sä, että mä menisin jonkun tuntemattoman takia uudestaan kauppakeskukseen? Ja kutsuisin sen tänne vielä kylää? No miten tää nainen, tai siis Mia, suhtautui suhun? Tunnistiko se edes sua? Ei. No mitäs ihme toi nyt on? Siitä on tosi pitkä aika, kun me on viimeksi nähty. Mä oon tainnut vähän rupsahtaa. Kulta hei. Sä oot yhtä kaunis kuin aina ennenkin. Ja ihan riemusta kiljuanko tää Mia lähti sun mukaan? Piti mun sitä vähän suostutella. No eikö se ollut susta yhtään outoa? Jos sitä vaikka vähän ujostutti. Ujostutti. Niin paljon, että se häipyi täältäkin kesken kaiken sanomatta kenellekään mitään. Mä en kuule, Kalle, tykkää nyt yhtään sun vihjailuista. Enkä mä. Siis mä yritän saada tähän tapahtuneeseen vaan nyt jotain järkeä. Järkeä ja järkeä. Ei aina kaikkea tarvii selittää järjellä. Entä jos tässä tapahtunut on ihme? Mikä ihme? Palahan ne muutkin ihmiset matkoiltaan. Mian matka vaan suuntautui tai tavallista pidemmälle. Ja sitä iloisempi mä olen, että me saatiin sen nyt takaisin. Kuin myös. Legendaarista. Jätkällä meni ämmät sekaisin. Monika ei ole mikään ämmä. Mä tarkoitin M niin kuin Monika ja M niin kuin Marianna. Sen sitä saa, kun haaveilee kahdesta naisesta. Ei paljon naurata. No ei varmaan. Ihme, että oot vielä hengissä tollasen mokan jälkeen. Ois luullut, että Monika olisi repinyt sulta pään irti. Me itse asiassa ollaan kyllä ihan sovussa. Siis miten ihmeessä sä onnistut puhumaan itsestä tosta ulos? Ei mun itse tarvitse tehdä mitään, Monika teki sen mun puolesta. Tää? Niin, mä kuulemma vihaan Mariannaa niin paljon, että mä sit alitajuisesti sekoitin jotenkin niiden nimet. Tolla päättelykyvyllä, kun se nainen on päässyt juristiksi. Mun mielestä se on ihan hyvä selitys. Sulle nyt kelpaa mikä tahansa, et jää kiinni panohaluistasi. Ei mulla mitään panohaluja Mariannaa kohtaan. Muuten vaan huudat sen nimen hohetkelle. Se sun unes siitä taisi olla enemmän totta kuin tehtaat myöntää. Marianna.
Mitä jos vaan ottais aikalisän Monikan suhteen? Sehän vaan herättäisi epäilyksiä. Oot vaan niinku mitään ei edes tapahtunut. Mitä jos mä tein saman virheen uudestaan? Pidät suus kiinni sängyssä ja keskityt olennaiseen. Joo. Kiitti vinkistä, Kari. No mitä tätä nyt enempää lätisemään? No jos sä haluat kertoa sun naiselle, että sä himoitset sen kämppistä, niin siitä vaan. Kun mä himoitsen Mariannaa. Monikaa. Tarkoitan Monikaa. Sitä sen psykopaattikämppistä mä en halua edes nähdä. Ehkä tää menee ohi ihan omalla painolla, jos mä vaan välttelen Mariannaa. Ei kun päinvastoin. Sun pitää nähdä sitä mahdollisimman paljon. Kato, siedättämällä sä pääset siitä yli tosta pakkomielteestäsi. Et juoksemalla karkuun. Meidän ei pitänyt mennä äidin harhoihin enää mukaan. Ja mitä sä teet? Väität, että Miia on tullut takaisin. Näithän sä se äsken itsekin ihan ilmielävänä. Se oli joku muu. Miia on kuollut. Niin oli äitiskin. Mutta niin me vaan saatiin sekin takaisin. Äiti lavasti oman kuolemansa. Aivan. Eikä omena kovin kauas puusta putoa. Isä, sinä, minä ja Saku oltiin paikalla, kun Miia nukkui pois. Ei siinä olisi voinut kukaan mitään lavastaa. Me oltiin kaikki silloin niin surunmurtamia, ettei me olisi edes huomattu, jos joku olisi ollut pielessä. Jos meiltä vaan jäi huomaamatta Isä, sä et usko tota itsekään. Täytyykö mä ruveta katsomaan sullekin paikkaa mielisairaalasta? Mä vaan haluan, että Miia olisi elossa. No niin, minäkin. Mutta kun ei se ole. Pakkohan sen oli olla Miia. Ei kukaan voi olla niin samannäköinen. Nyt riittää. Mä menen ja etsin käsiini sen naisen. No, miltä ne näytti? Mitkä? Mun kuvat, jota sä just kattelit. Enkä katsellut. Tai siis mä yritin vaan poistaa sun mun Tinderistä ja hävittää sun kuvat mun puhelimesta. Okei, no se ei oo kovin vaikeeta. Mä voin näyttää. No ei tarvii. Miksi sulla muuten on vielä deittisovelluksia? Sähän oot Jannen kanssa. Mitä mennä? Ai poikaystävä sulla? Niin. Entä sitten? Ajattelinpa vaan, kun justhan te äsken hengailitte yhdessä. Näytti olevan aika kuumat tunnelmat. Onko sulla jotain sitä vastaan? Itse asiassa on. Mut hei, sä tiedät mistä mut löytää, jos tarvit apua puhelimen kanssa tai ihan mistä tahansa. Rafla olisi tullut. Vähänkäytetty.fi on uudenlainen nettikirpputori. Palvelun käyttäminen on helppoa ja maksat ostoksesi kuten normaalissa verkkokaupassa. Asioit aina vain vähänkäytetty.fin kanssa, jolloin kaupankäynti on turvallista. Vähänkäytetty.fi. Tässä on kovasti takaisin toivottu kebab-hampurilainen, joka tosin ei näytä hampurilaiselta, koska sämpylän tilalla on pitaleipä, kuten kebabissa, mutta välissä on lihalastujen sijaan kebab-maustettu pihmi niin kuin hampurilaisessa. Eli mahtavan makuinen kebab-hampurilainen 4,95. Ai sä kysyt multa, että miksi nämä pakasteet on parempia kuin tuoreet? Enkä sene. No minä kerron sinulle. No siksi, kun nämä on kerätty silloin, kun on parhaimmillaan. Silloin, kun niillä on kaikki täydellisesti, kun on vitamiinit kohilla. Niiden pinta on kimmoisa, sisus on vielä mehukasta. Mitenköhän tämäkin vielä päättyy? Paljon halvemmaksi ja helpommaksi. No mut kiva yhdessä kokata. On joo, raakaa kalaa ja levää. No kuule, sä voit ensi kerralla ihan itse päättää, missä syödään ja mitä syödään. Te kuulostatte jo ihan vanhalta avioparilta. Oh,
Viestiä pukkaa. Katos. Joku yrittää hieroa sovintoa. Broidi pyys syömään. Samoin. Sait sä huoneen uutisia vai? Niin kuin Sebastian haluaa mutkin sinne. Täällähän se kaunotar taas menee. Sä et kyllä ikinä kyllästy tuohon flirttailuun. En, jos siihen on hyvä syy. Ja nytkö mukavan? Todella hyvä. On sulla pokkaa. Kuule, mulla on paljon muutakin. Sähän tiedät, mistä mut löytää. Sä oot sekasin. Moikka. Mia. Isätäs. Koittaisit nyt herätä Mia. Kyllähän sä Mia tiedät, että mä rakastan sua. Mia. Mia. Isä tässä. Ei oo mitään hätää. Sä vaan nukut vähän pitkään. Kiitti, kun tulit näin nopeasti. No ei mitään. Mä olisin painunut himasta joka tapauksessa. Faija härsyttää ihme illallista. Sääliks käy vieraita. Mikä sulla on? Anton. Taas. Viimeksi tänään sä sanoit, että se jätkä on historiaa. Niin se onkin. Ja mä aion pitää huolen, että se häipyy mun silmistä lopullisesti. Aha. Miten sä ajattelit sen tehdä? Sä oot sattunut huomaamaan, se asuu samassa rapussa. Joo, mutta ei asu kauaa. No, Oliver, missä jätkä viipyy? Ai, Aarnelle yökylään. No noin. Itse asiassa ihan hyvä idea, jos se vaan vanhemmille sopii. Joo. Okei. Ei mitään. Noniin, nähdään sit huomenna. Hyvää yötä. Noniin, moi. No, toi jätkä etuajassa. Tai se mitään. Mitä helvettiä se oikein juonittelee? Tää! Siinähän te ootte. Mun oma rakas pikkutyttäreni. Isä. Mä olen pahoillani. Kalle,
Hän ei ole. Kalle, älä huoli. Ei se mitään, vaikka sä olit väärässä. Sillä pääasia on nyt se, että Mia on tässä. Hei. Mä en oo sun tyttäres. Mun nimi on Kirsi. Mä voin heittää se pihalle heti, kun alkaa kypsyttää. No alkaako?